tänään on isän silleen tekee on munapaistin. Nyt on, minä on auki pannu kuuma. Ja sitten on laitta ulju. Noin ei paljon kuin 2-3 luisikka. Ja nyt kun minä teke tänään on possu patka pau on tai kieli ja paistin muna ja kaidau. Hamma bönkansa. Viti het kaidau. Tämä on pannu kuuma. Ja sitten kun aina kun on kuuma pannulle, siksi on kaidau tulee on täällä. Kaidau tulee on ihan kaunis. Tämä voi sanoa munaa paistin. Ja valovasti kun on joku, kun ihmisen on kävi Thaimaassa ja voi näkee. Ja valovasti on uljua huppaa vähän, mutta ei mitä paljon pelota, siksi kun noin 5-6 minuuttia ja sitten on tähän ja tulee hieno paistin muna, kun paale riisi patkapau paale. Joo. Ja katso muna täällä. Ja aina kun auki tämä vettä auta vähän. Ei vettä, anteeksi. Ulju. Ja nyt siellä on antaa aika kupsa tähän. Ja nyt on tänään tekee 2 kaidau. Siihen. Kaidau on tai kieltä on patkapau, kaidau. Tulee makpeta, sai petta. Kun tuka sili, laita sili ja paljon. Ja nyt kun seuraava täällä minulla on jauheliha, pokkana, papu suikale tai papuja ja sitten on täälläkin on sili ja kaali, ei mitään muu ja mausteita, kun minun saisin tekee laita mäkki ja lotti. Nyt on muna on valmis. Sitten on ulju on sisällä. Ota poi vähän. Laita ulju vähän. Sitten sili ja kaali täällä. Tam. Tam. Voi la vang le tam. Tam. Su jot le. Su jot kan tam. Vela kun thai ma sano kun tam. Kama tarko tam. Tam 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 ja pita kova vähän. Siksi kun kuka tekee kova tarkoittaa on hyvä nainen. Mutta en tiedä. Onko vanha sana vai? En tiedä. Voi sanoa, en tiedä. Mutta valovasti, kun tam sili ja katso. Ja joskus on vatkai, mutta thaimalainen traditional kautama mootoli ja tam tähän. Ja nyt on valmis. Tässä on pannulla meillä ja sitten kun kaikki sili on
là han chili tay xin là han tức là lấy ta giao he li a giao he pot su dạ tay xin mutta kun asu Suomessa, meillä ei ole kaprau sanoon tuolle. Minulla aina kun minä kautata on pakastessa on valmis, on, mutta pieni on vähän. Paistin jauhe on kupsa. Ja kun aina kun on Thaimaassa, kun meillä tekee patkapau, aina on hatoi, hatoi. Tarkoittaa on ei viilut, ei mitä koronaa mene sisällä. Siksi kun on, tarkoittaa on tämä tuoksu ja haju ja voi sanoa kun haju. Puhun vai viilut vähän niinkö? Joo, ei. Täällä paistin. Ja valmis ja sitten laittaa pokkana siihen ja kaikki. Sitten on minulla on tämä on kasvit liemi. Laittaa noin puoli yksi luisikko ja kauan aina on mäki. Mäki. Tää kong on sunna tähdä. Noin yksi luisikko liitä. Ei mitään muuta. Paistin. Kato, näytä hyvältä ja täällä on patkapau taima. Ja sitten kun on tuolle kapau, voi laittaa päälle, mutta antaa aika kupsa vähän, kun kaikki noin 5 minuuttia tai mitä on. Ja sitten kun meillä tulee katsomaan, on lautainen. Ja täällä on liisi. Kun haluan tietää on tekniikka, kun laittaa ota kuppi tähän ja laita liisi on sattauna, kun haluan tekee kauniisti tai katso tekniikka. Sauna, paina vähän tähän, sitten on tähän. Noin. Ja herposti. Ja nyt kun tähän on paistin vähän maistuu. Wow. Alla. Nyt on minä kiinni. Noin.
on muna. Paalet tähän. Ja nyt on valmistus on patkapau. Juu Finland kadekin dekaa patkapau. Nyt on tekniikka. Kun saisaan haluan nauttaa, että tämä on muna, kun paistin, kun auki ja liikki. Ja katso, tulee kaikki ja on tähän. On. Ja nyt on, kun alka maistuu ja tulee tervetuloa Suomaan minun kanssa. Hei hei, subscribe, saisaan Finland. Heippa!